On aika astua jälleen tarinaan. Tänään minulla on vieraana hyvin mielenkiintoinen persoona, joka on hyvin lahjakas muusikko. Hän on lauluntekijä ja hän on nähnyt elämää eri puolilta. Hänen nimensä on Heikki Uusikylä. Olipa hieno, Heikki, että pääsit tähän Astutarinaa-ohjelmaan. Kiitoksia. Sun tuo musiikkiura on tullut monissa tilanteissa vastaan ja tämä muusikkoura, mutta kyllä mulle oli yllätys, että miten paljon sä oot tehnyt musiikkia. Onko taitaa olla 500 erilaista kappaletta ja LP:täkin on jo, minkä verran sulla on? No 9 koko LP:tä ja sitten tietysti mennään ennen sitä CD-aikaa, oli näitä kasetteja, niin sitten vielä pari kasettiakin siihen päälle, että kyllä niitä sitten yhteensä on 11 kappaletta tämmöistä niin sanottua pitkäsoittoa. Joo, voisi melkein sanoa, että mistä näitä lauluja? Mistä näitä lauluja tulee? Niin. miten sä koet musiikin niin kuin henkilökohtaisesti? Ihan vaan tässä semmoinen, kun näkee, että sä nautit siitä ja jollakin tavalla se on melkein niin kuin terapiaa, niin Mikä siinä tekee? No sä ehkä sanoit oikein sanan, että se on niin kuin terapia, että tietyllä tavalla, siis sehän syntyy jonkunlaisesta tunnetilasta, että mullahan laulut on tullut tavallaan tämä elämä mukana. Mulla on aika sanotaan, traaginenkin elämä, jos ajatellaan kaikkia mun elämän vaiheita, niin kyllä ne on sitten syntynyt oikeastaan siitä elämästä elämän keskellä ja sanotaan, että ne on ollut aika valmiina jo. Ikään kuin mä tunnen sen, että ne kappaleet ja laulut ja melodiat, mitkä mä teen, niin se on jotenkin tämmöinen valmis paketti täällä mun sisällä, minkä mä vaan sitten nostan sieltä ulos. Mm. Että ei ole koskaan tarvinnut itse tehdä sitä musiikkia, että mä rupean nyt tekemään musiikkia ja kirjoittamaan. Että sitä mä en varmaan edes kykenisi, jos joku sanoisi mulle, että teepäs nyt laulu. Niin mä en varmaan siis tekemällä pysty tekemään, mutta sitten kun ne saa tulla sieltä itse, niin niitä on vain jostain syystä tullut noin 500 kappaletta ja sitten mä oon ne päästänyt lentoon, niin kuin lintu pääsetään lentoon, niin lentää niin pitkälle kuin ne lentää. Enkä mä tiedä yhtään, kun mä päästän jonkun laulun esimerkiksi irti, niin en mä tiedä, mitä sille tapahtuu. Mä joskus saatan vuosien päästä sitten kuulla sen jossakin jonkun esittämänä ja ihmetellä, että onpa tutun kuulonen laulu. Ja sitten vasta tajun, että hyvänä, mä olen itse tehnyt tuo joskus. Tuli semmoinen kuva oikein, että tavallaan niin kuin elämä kylvää siemeniä sinun sisäiseen maailmaan ja sun persoona antaa niiden siemeniten kasvaa ja niistä tulee lauluja, niin tulee oikein tämmöinen, voisiko sanoa melkein visio tähän toimittajan sydämeen. Mistä päin sä oot kotoisin? Missä sä lapsuusajan oot viettänyt? No mä oon lapsuusajan viettänyt tuolla Keski-Pohjanmaalla, mutta mähän syntyisin Kurikasta. Eli mun isä oli vaasalainen ja äiti Kristiinan kaupungista, eli mä oon vereltäni pohjalainen. Mutta sitten isän työn ja ammatin vuoksi muutettiin sitten tuonne Keski-Pohjanmaalle ja siellä elin oikeastaan ensimmäiset 18 vuotta elämästäni. Sun isällä oli aika erikoinen ammatti. Mitä hän teki työkseen? Joo, voi sitä häpeän määrää lapsena. Hän oli saarnaaja, helluntai saarnaaja. No siinä oli varmaan hyvät ja huonot puolet. Otetaan ensin nämä hyvät puolet. No hyvät puolet tietysti oli, että saatiin ainakin sellainen hyvä kasvatus. Elettiin Kurissa ja Herran nuhteessa ja varmasti selvitettiin sitten lapsesta lähtien, että mikä on oikein ja mikä on väärin. Että mä tiesin jo ihan pikkupoikana, että minkälainen on sellainen ihminen, joka pääsee taivaaseen ja sitten sellainen ihminen, joka ei pääse taivaaseen. Mm. Että ne oli hyvin tämmöisiä mustavalkoisia, miten itse lapsena ne koki. En usko, että isä ja äiti sitä ehkä sillä tavalla tarkoitti, mutta miten lapsi nyt ottaa sitten ne asiat. No sitten ymmärsin oikein, että oli jotain negatiivisiakin puolia, niin tuliko se enemmän niin kuin kavereiden tai koululaisten? Joo, se tuli ihan puhtaasti siitä, että tietysti kun muiden lasten isät oli insinöörejä ja junakuljettajia ja opettajia ja kuka mitäkin, niin sitten kun minulta kysyttiin koulussa, että mikä sun isän ammatti on, niin mun täytyy punaistille sanoa, että saarnaaja. Mm. Ja kaikki sitten katsoivat, että mikä saarnaaja. Mm. Ja sitten tietysti välitunnilla tuli multa kysymään, että mikä se sellainen saarnaaja on. Mm. Ja mä yritin sitten lapsena keksiä sille jonkun selityksen, että minkälainen on saarnaaja. Mä sitten hätäpäissä niin sanoin, että se on sellainen, joka lyö nuijalla pöytä ja päättää asioista. Mm. Niin se kelpasi näille koulutovereille, eikä sen jälkeen sitten kysyneet sitä.
Mutta toisaalta siinä oli se, että teillä kodissa kävi paljon vieraita ja oli vähän julkkiksiakin. Joo, kyllä, kyllä. Niillä on ylivainiot ja muut tällaiset helluntai-saarnaajat ja patriarkat siellä istu hyvin usein isän kanssa samassa pöydässä. Ja tosiaan, jos vielä mennään tähän koulumaailmaan, niin se vielä sellainen pieni häpeä sieltä vielä, että kun meillähän oli paljon silloin, järjestettiin tupakokouksia, niin sanotusti tämmöisiä tupaseuroja, että meillä ei ollut varsinaista helluntai-kirkkoakaan siinä paikkakunnalla. Ja sitten kun saattoi joskus olla niin, että kaverit tuli sunnuntaina kello 12 hakemaan mua leikkimään ulos, ja sitten kun ne aukasivat oven ja näkivät, että siellä oli mummut ja mammat ja ukot kaikki sekaisin, niin siellä kontallaan lattialla ja kuka puhui kielillä ja kuka itki ja kuka nauroi ja kuka teki mitäkin, niin ne katsoi, että mitä täällä tapahtuu, mitä nuo tekee. Mm. Sitten mun piti sekin vielä selittää, että no nämä on uskovaisia ihmisiä, että ne vaan nyt käyttäytyy tällä tavalla, ne on kontallaan lattialla ja ne puhuu kummallista kieltä. Ja siitä aiheutui tosi suuri häpeä määrä, että rupesin kantamaan sitä häpeää siitä. Kun sanoit, että kävi näitä tunnettuja Niilo Ylivainio ja muuta, niin muistatko yhtään, että miten he suhtautuivat lapsiin? Tuliko koskaan sellaista pysäytyspaikkaa, että joku niin kuin sanoi sulle jotain tai joku sellainen ajatus, joka olisi jäänyt sun mieleen? Kyllä mä muistan Niilo Ylivainio oli todella sellainen lapsiystävällinen, ja sitten muistuu tällaisia lähetyssaarnaajia, esimerkiksi Onni Autiota ja muuta, ketä siellä meillä kävi. Ja joskus muistuu sellainen muisto mieleen, että kun yleensä seurojen jälkeen sitten laitettiin seurakahvit, niin ja aina sanottiin, että lapset menkää tuolle kamariin, että nyt aikuiset rupeaa juomaan kahvia, niin muistaakseni just tämä Onni Autio sanoi, että kun emäntä sanoi, että nyt aikuiset kahvipöytä ja lapset huoneeseen, niin hän sitten keskeytti ja sanoi, että ei, kun nyt tehdäänkin niin päin, että aikuiset jää tänne olohuoneeseen, että lapset menee ensin. Ja mä ihmettelin, että onpas kummallinen mies, kun antaa lasten mennä ensimmäisenä pöytään. Ja siinä me sitten lapset ensin juotiin sitä mehua ja syötiin pullaa, mitä sitten syötiin, ja aikuiset meni seuraavan kerran. Kyllä mulla on sellainen kuva, että hyvin lämpimästi he suhtautuivat lapsiin. Joo. Kumminkin sun lapsuudessa, niin olit se jotain 6-vuotias tai jotakin tällaista, niin tuli sellainen lovi elämään, ja jos ymmärrän oikein, niin se on ollut ihan näihin päiviin asti. Mitä tapahtui teidän perheessä? Joo, että tosiaan mä synnyin meitä oli 6 lasta, ja isä oli tosiaan helluntai-herätykseen saarnamiehiä, ja äiti oli kotirouva kotona, ja meitä oli sitten 6 lasta. Nuorin oli 3 ja sitten vanhin oli 13, kun yhtäkkiä isäni kuoli. Ja yhtäkkiä äiti jäi 36-vuotiaana yksin 6 lapsen kanssa, ja talo oli justiin rakennettu ja autokin oli ostettu, ja elämä oli silloin muutenkin hiukan sillä tavalla velkojen päällä, niin se oli aika iso katastrofi. Tai se tuntui todella, todella isolta katastrofilta, mutta näin jälkikäteen ajateltuna, niin jos sitä mahdottomia tilanteita ei olisi tullut, niin ei varmasti minunkaan uskoni olisi vahvistunut sillä tavalla, koska mä näin, että miten yliluonnollisesti ja ihmeellisellä tavalla niistä asioista sitten selvittiin. Joo. No miten olet ajatellut tätä isän tavallaan puutetta, niin löysit sä isän sitten jostakin, joku löytää valmentajasta tai opettajasta tai muusta isähahmoja, niin oliko sulla tämmöisiä korvaavia? No mä olen leikillisesti sanonut, että mun isäkuvat on luettu Tartsanista ja Mustanaamioista, että siinä, että mä en ole oikein sellaista isähahmoa löytänyt. Mutta isän ikävä multa otettiin pois, että mä muistan, kun äiti tuli kotiin ja sanoi, että siis me odotettiin äitiä tosi pitkään sairaalasta kotiin silloin sinä iltana, kun isä kuoli. Ja äiti oli sitten kutsunut oman äitinsä meitä hoitamaan, että mummu oli siinä meidän kanssa. Ja muistan, kun äiti kaartoi sitten autolla siihen meidän pihalle, ja minä juoksin ensimmäisenä sitten ovelle vastaan ja kysyin, että miten isä voi. Äiti sitten sanoi mulle, että voi Heikki rakas, kuule, kun isä on kuollut. Ja sehän iski, niin kuin olisi tikari isketty tuonne sydämeen, ja mä juoksin sitten sisälle ja sanoin sitten kaikille sisaruksille, että isä on kuollut. Kaikki sisarukset sitten hajaantui siellä meidän kodissa, kuka minnekin ikkunan ääreen, kuka huoneeseen hautautui, ja siihen laskeutui sellainen
hiljaisuus ja sitten rupesi itku ja nyyhkytys tulemaan. Ja sanotaan, sitten kun ilta koitti ja tuli nukkumaan menoaika, niin totta kai pienen pojan sydämessä iski koko ajan, että isä on kuollut, isä on kuollut. Mm. Se oli hyvin sellainen vaikea tilanne siis unen kannalta, että mä koitin saada unta siinä, mutta koko ajan se sydän löi sitä, että isä on kuollut. Ja siinä tapahtui sellainen ihme, että meillä oli sellainen hetekka, mun isoveli oli hetekan yläpetissä ja minä siellä nukun siellä alapetissä. Ja kun mä siinä tavallaan taistelin sen unensaannin kanssa, niin yhtäkkiä siihen huoneeseen tuli ikään ihan kirkas valo. Ja mä katson, että sen hetekan edessä heilui sellaiset niin kuin harsot, kirkkaat harsot, pellava harsot. Ja mä ihmettelin, että mikä kumma tuo on. Ja se oli kumma juttu, että mua ei yhtään pelottanut. Se oli niin kummallinen ilmestys, että se ei pelottanut, vaan sieltä rupesi tulemaan semmoista ihmeellistä virtaa sieltä. Ja sitten mä näin, että sieltä tuli kaksi kättä sieltä pellava liinojen seasta. Ja ne otti minusta kiinni ja halasi minua. Ja painoi minut sinne tuota pellavan sisään ja siellä oli aivan ylimaallisen, taivaallisen, ihmeellistä sellaista niin kuin rakkauden virtaa, missä minut niin kuin kylvetettiin samana yönä, kun seuraavana yönä, kun isäni kuoli. Ja aamulla mä sitten heräsin ja isän ikävä oli pois. En mä ole sen jälkeen kaivannut isää ollenkaan. Että se oli sellainen yliluonnollinen kokemus. Hoidettiin vähän niin kuin suuremmalla kädellä. Hoidettiin suuremmalla kädellä, että se oli, ja eihän pikkulapsi tällaista itse rupea keksimään, että kyllä se oli ihan niin kuin mulle totta se. Tämä hetki on varmaan ihan hyvä ottaa, sä oot tuonut esineenä, kun aina pyydetään, että tuoda jotain itselle tärkeää, niin sä oot tuonut kitaran ja sä oot tuonut laulun. Ja mikä on tämä laulu, jonka sä lupasit meille laulaa? No mä lupasin laulaa tämmöisen laulun viimeiseltä LP:ltä kuin Ensimmäinen ja viimeinen. Ja se me kuunnellaan nytten laulu nimeltä Ensimmäinen ja viimeinen. Kun mä katselen maailmaan uuteen, täältä laaksosta varjojen, silloin suuni jo hymyyn taipuu, vaikkakin läpi kyynelten aukenee eessäni taipuu. Uusimaa ihmeellinen, tulvivat taas sydämeeni. Sanat Kristuksen on ensimmäinen ja viimeinen. Tässä julistan sinun kuolemaasi, tässä julistan sitä elämää. Joka vuosi sinun haavoistasi, jonka tähden minä eloon jään, aukenee eessäni taivas. Tuo uusi maa ihmeellinen, tulvivat taas sydämeeni. Sanat Kristuksen on ensimmäinen ja viimeinen. Ole ylistetty minun Jumalani, ole ylistetty minun Herrani, sinä tunnet minun sydämeni, kaipauksen sinun luoksesi, aukenee eessäni taivas. Tuo uusi maa ihmeellinen, tulvivat taas. Sanat Kristuksen on ensimmäinen ja viimeinen. Oli kaunis laulu. Onko tämä sun oma tekemä? Joo, kyllä se on oma tekemä. Ja mä oon aina kaikille sanonut, että mä en osaa muiden lauluja laulaakaan. Että se on jotenkin mulle luonnollista laulaa omia lauluja. Joo, ja se on vähän tuommoinen pohjalaiseen perinteeseenkin, että se mitä ei ole, niin
me tehdään itse. Niin, kyllä. Sulla on kitara vielä siinä sylissä, niin sano muutamalla sanalla, että mitä kitara sulle merkitsee? No, tämä kitara on ollut mulle sellainen ystävä ihan pienestä pitäen, että kun mä olin pikkupoika, niin meillähän tietysti kun oltiin tällaisesta helluntalaisesta kodista, niin meillähän harrastettiin sitä kuorotoimintaa ja musiikkitoimintaa hyvin runsaasti. Ja meillä oli kitara vähän joka nurkassa, ja missä oli mandoliinia, ja missä oli harmonia ja muuta soitinta, että, ja haitareista lähti, että aina jotakin soitinta rapattiin. Ja kitara jäi sitten sellaiseksi, että mä opin sitä soittamaan. Ja varsinkin sitten, kun elämä lähti viemään eteenpäin, niin sitten tämä kitara on ollut mun suruissa ja iloissa ja kaikissa elämäntilanteissa sellainen työkalu, että mä oon tämän avulla ja tämän kanssa saanut ikään kuin purkaa sitten elämääni myös lauluiksi ja melodioiksi. Että sen takia tämä on mulle aika tärkeä kaveri tämä. Aika hieno kuva, että elämän kohokohdissa ja tällaisissa laaksokohdissa kääntyy aina vanhan ystävän puoleen. Vanhan ystävän puoleen, kyllä. Ja laitan vaan tuohon, niin jatketaan tuosta ajat. Mutta nuoruudessa kumminkin sulle tuli, niin kuin sanoit tuossa, että joudut vähän maksaa hintaa tästä tavallaan niin kuin perheen taustasta, niin tuli jonkinlainen irtiotto myöskin näistä hengellisistä asioista. Joo, kyllä siinä alkoi sitten jossakin vaiheessa tuntumaan siltä, että se tietyllä tavalla se ortodoksinen helluntalaisuus alkoi pikkusen puristaa, että jos ajatellaan tätä ortodoksa sanaa, mistä tulee kreikkalaisesta sanasta oikea näkemys, että kun kaikissa piti aina olla oikeassa ja kaikki muut oli jotenkin hiukan väärässä, niin se jotenkin alkoi sitten ehkä ihmetyttämään, että kuinka muut voi olla sitten niin väärässä. Eihän se varmaan se tarkoitus ollut se, mutta kuitenkin se oli niin puhdas oppista se opetus, että siihen ei oikein niin kuin siihen ei mahtunut sitten, että siinä yhteydessä olisi niin kuin tehty kovinkaan paljon virheitä ja syntiä. Mutta sitten kun huomasi, että ei oikein täytä niitä mittoja, niin kyllä sellainen pieni irtiotto siinä sitten tapahtui. Se oikeastaan alkoi lapsena sellainen kiinnostus, kun muistan, kun meillähän esimerkiksi sanotaan silloin 60-70-luvulla, niin jos kuului tällaista maailmallista musiikkia, niin se oli renkutusmusiikkia ja sitten meillä sattui olemaan siinä meidän talon kilometrin säteellä siinä meidän talosta tämmöinen tanssipaviljonki kuin Kuulan kasinot. Ja me sitten lapsena tai nuorena miehenä mentiin sitten telttaan aina yöksi. Ja kun sieltä rupesi sitten lauantai-iltana kuulumaan jytke, renkutusmusiikki sieltä paviljonkista, niin mehän sitten karattiin sieltä teltasta sinne Kuulan kasinolle ja ryömittiin sieltä. Siellä oli piikkilanka-aidat ympärillä. Me ryömittiin sieltä järjestysmiesten silmien sivusta jostakin sinne ja sellaiselle 1,5 metrin niin kuin rossipohjatilaan. Ja ryömittiin sinne ihan soittolavan viereen, ja siellä oli tällaiset leveät lattialankut, mitkä sitten rytisi, kun ihmiset tanssivat tämmöisiä sentin rakoja siellä. Niin sieltä mä sitten pikkulapsena katsoin Katri Helenaa ja Dänieä ja Kirkaa ja Jukka Kuoppamäkiä ja kaikkea näitä tällaisia tunnettuja artisteja, iskelma-artisteja suoraan silmiin muutaman parin metrin päässä sieltä lattialankkujen välistä. Ja rokki soi ja passo jytisi ja se teki valtavan vaikutuksen ja mä ajattelin, että tällaista musiikkia mä haluan soittaa. Mä haluan niin kuin, että mua ei niin hirveästi kiinnostunut se kitaran näppäily ja sellainen mandoliinin soitto siihen aikaan. Jaa. Mutta tosiaan se oli ensimmäinen tavallaan, mikä hiukan sitten jotenkin irrotti minua sitten siitä kulttuurista, että mä tajusin, että jossakin muualla voi olla vielä parempaa niin kuin hyvää musiikkia. Ja se tavallaan tämä musiikki sitten alkoi viemään, että kun tuli sitten pari vuotta ikää vielä lisää, niin meillä oli semmoinen kulttuuritalo, Mattilan taloksi sanottiin, ja siellä sitten oli paljon rokkareita ja jatsmuusikoita ja yleensäkin musiikkiväki viihtyi siellä. Ja mä sitten jotenkin sovin sinne kuin nenäpäähän niiden kavereiden, soittajakavereiden keskelle. Ja se oli sitten minun tämmöinen pop jazz-konservatorio, missä opittiin sitten ihan korvakuulolta Eric Claptonin ja Jimi Hendrixin kitarasoolot ensi alkuun. Ja myöhemmässä vaiheessa tuli sitten nämä musiikin opiskelut kuvioihin. Mutta tämä musiikkielämä vei mua sitten kauemmas tässä seurakuntaelämästä. Ja sitten
sitten tuli semmoista irtiottoa tästä hengellisyydestä. Mutta en mä varsinaisesti mitenkään niin kuin jumalatonta elämää ruvennut elämään, että oli se sydämessä kuitenkin ne kokemukset Jumalasta sen verran vahvoja. Että. Sulla oli siinä ihan aika nuorenakin Ruotsin reissua. Mitä sä Ruotsissa teit? No Ruotsissa sitten se oli tällainen, että kun erehdyttiin sanomaan mun parhaan kaverin kanssa muille kaverille torilla nakkikioskilla, että heti kun täytetään 18, niin lähdetään Ruotsiin. Joo. Ja kaverit sitten rupesi levittämään huua siellä, että Heikki ja Esa lähtee Ruotsiin. Mm. No sitten kun tuli 18-vuotis synttäripäivä ja samana viikonloppuna sain ajokortin, niin seuraavalla viikolla sanottiin sitten, mä sanoin Esalle, että nyt kun me ollaan kaikille sanottu, että pitää lähteä Ruotsiin, niin meidän on nyt mentävä ja lunastettava se lupaus. Mm. Ja niin me lähdettiin sitten. Ja mun siskoni asui siellä lähellä Tukholman esikaupunkialuetta ja mä pääsin sitten tämmöiseen Lömeströmskan sairaalaan sinne ajamaan kuorma-autoa ja ajoin sitten lääkikuljetuksia tämmöisen Longvuorenin ja sitten akuuttisairaalan välillä. Ja siellä meni 1,5 vuotta sitten armeijaikään saakka. Sitten armeijaan tulin Suomeen sitten. Missä päin olit armeijassa? Olin Vaasan rannikko tykistössä. Eli sä oot tykkimies vai mikä? Tykkimies oli ja olin varusmiesorkesterissa. Soitin, että yleensä upseerikerholla soitettiin niin kauan, että siellä viimeinenkin upseeri makasi tuolla pöydän alla. Niin, maastoutuneena. Maastoutuneena, niin. Kyllä. Sitten on sellainen jakso elämässä, kun löysit itsellesi elämän kumppanin, niin minkälainen tarina tähän liittyy tai kertomus? Joo, no siihen liittyy oikeastaan sillä tavalla, mä olin jo sitten palannut Ruotsista takaisin tänne Suomeen ja käynyt jo armeijan ja sitten tuli tietysti tällainen ajatus, että ei halua yksin elämää viettää, että jostakin on puoliso löydettävä. Ja kävi sitten sillä tavalla, että mun veljeni löysi sitten yhden tyttelin sitten tytsyn tuolta Hämeenlinnasta ja sanoi, että kuule, sillä on ihan kiva sisko. Ja hän sitten tutustutti minut tämän hänen oman tyttöystävänsä siskoon ja meitä sisarukset ja veljekset sitten parin vuoden sisällä pidettiin yhteishäät. Menimme sitten veljekset ja sisarukset naimisiin. Ja niin kuin perheessä tahtoi, niin lapsiakin alkoi tulla. No lapsia rupesi tulemaan sitten siihen Monia vaiheita, hypätään pikkasen tuosta yli, mutta kun musiikki on ollut sulla vahvana, niin myöskin tällainen, onko se väärin sanoa ylistysmusiikki, mutta sä oot perustanut monenlaisia tavallaan ryhmiä tai muita, niin annapa sellainen pika opas siihen, että minkä tyyppisessä sä oot ollut mukana ja saanut ikään kuin olla nostamassa suomalaista, ainakin gospelin puolella, niin ihan uudenlaista näkökulmaa myöskin musiikkiin. Joo, se alkoi sillä tavalla, että kun tosiaan mainitsin tämä Mattilan talo, tämä kulttuuritalo, missä sitten opeteltiin vähän niin kuin sitä toisen tyyppistä tämmöistä populaarimusiikkia soittamaan. Ja sitten tuli semmoinen elämäntilanne, että muutimme Turkuun ja mä aloitin sitten meriteollisuusoppilaitoksessa opiskelin tämmöistä laivatekniikkaa ja laivan rakentamista. Ja siinä sitten melkein samassa syssyssä sitten, kun sinne Turkuun muutettiin, niin liityin sitten sen helluntai-seurakuntaan, joka oli hyvin avara ja sellainen vanha, tukeva, ihan niin kuin tällainen, vähän tällainen kirkkomainen, mutta siis mä viihdyin siellä. Vähän niin kuin useammat saarnamiehet. Vähän niin kuin vanhoja tukevia. Joo, niin. Tosiaan sitten he kuulivat sitten siinä, että mä olin jo silloin tehnyt yhden äänitteen tuottanut. Onko se itse asiassa kaksikin äänitettä tuottanut? Ja he kuulivat, että tulee tämmöinen musiikkimies, nuori mies sinne. Ja no heti hän sitten kysyi, että tulisitko täällä on nuorisokuoron johtajan paikka auki, että tulisitko nuorisokuoroa johtamaan. Ja mä tajusin samalla, kun mä menin sitten siihen, mä lupauduin ja ensimmäisiin harjoituksiin menin, niin mä tajusin, kun siellä oli sellaisia nuoria poikia rumpupatterin takana ja kitaran takana ja basson takana ja pianon takana ja ne silmät suurella odotti, että joku tulee ja opettaa, että millä tavalla nyt pitäisi näitä lauluja soittaa. Ja mullehan se oli sitten jo ihan luonnollista selvää pässinlihaa, että miten tämmöistä populaarimpaa musiikkaa soitetaan ja mistä ne nuoret tykkää. Ja mä aloitin sitten opettamaan heille sitä soittotyyliä, että miten sitä soitetaan. Ja siitä kehittyi sitten se nuorisokuorotoiminta ja se paisui aika isoksi, että parhaimmillaan siinä oli yli 100 laulajaa ja 7 henkinen orkesteri. Se oikeastaan muotoutui tällaiseksi aika tärkeäksi nuorisotyöksi siellä Turun helluntaseurakunnassa
tämä kuorotoiminta. Että lähes, no ei nyt ihan kaikki, mutta lähes kaikki oli siinä kuorossa, että osasi sitten laulaa tai ei. Mutta hyvä kuoro siitä kuitenkin tuli, että oli paljon sitten tämmöisiä musiikkiopiskelijoitakin siinä mukana. Joo, ja oli paljon muitakin, mitä tavallaan sä sait niin kuin olla rakentamassa ja olla mukana. Ja meillä ei ikävä kyllä aika riitä ihan kaikkea käydä läpi. Mutta semmoinen pointti, jos sä voisit sanoa, kun sä oot niin kuin pitkän linjan musiikkimies ja nähnyt seurakuntamusiikkia, sä oot nähnyt karismaattisissa seurakunnissa ja vähemmän karismaattisissa ja uuskarismaattisissa, niin paljon keskustellaan, että mikä musiikki on hengellistä ja mikä on oikea ja mikä väärin. Niin mitä sä musiikkimiehenä sanoisit, että onko sulla joku sellainen elämän avain tuohon musiikkiin ja tavallaan sen ymmärtämiseen? Joo, kyllä mä ymmärrän sillä tavalla, että me ihan turhaa niin kun luovutetaan perkeleelle yhtään niin kun etuoikeutta mihinkään musiikkityyliin. Että se on aina ollut mulle vaikea ymmärtää, että miten me niin kun luovutetaan helposti joku musiikkityyli ja sanotaan, että se on niin kun pimeydestä. Että mä oon, sanotaan niin kun, eräässäkin tilanteessa ollut, jossa minulla on sanottu suoraan, että tuo sun A-osa oli Jumalasta ja B-osa oli perkeleestä. Että se on jopa niin kärjistetty alussa, että koska heti kun siihen tulee tiettyjä elementtejä mukaan, niin kuvitellaan, että siihen tulee joku sitten tällainen pimeys mukaan. Mutta kyllä mä sanoisin näin, että kun ihminen, joka on kristitty, niin Raamatun mukaan ihmisessä asuu. Ihminen on se asumus, jossa asuu tämä Jumalan henki. Ja jos ihminen tekee sitä tietyllä tavalla Jumalaa kunnioittain, mitä se tekee, millä tyylillä tahansa tekee, niin pyhä henki ikään kuin suostuu siihen mukaan. Että ei sitä tarvitse arvioittaa keneltäkään muulta, että onko tämä oikein, vaan sen itse tuntee ihminen, joka tekee, että mitkä motiivit hänellä on. Ja mä uskon, että kaikki, se pätee kaikkiin asioihin, ikään kuin pyhä henki meissä suostuu allekirjoittamaan niitä asioita, mitkä me tehdään oikeilla motiiveilla ja mitkä jo ristiriidassa sitten taas Jumalan sanan kanssa. Näihin terveisiin sanoihin on hyvä päätellä tämä ohjelma. Ja kiitos Heikki, että tulit ja annoit kitaran soida ja annoit sävelten pulppuilla tuolta meille lohdutukseksi ja rohkaisuksi. Oikein hyvä ja mielenkiintoista musiikin täytteistä elämää jatkossakin. Kiitoksia. Kiitos.